että ei ole olemassa sellainen niin kuin pahoja ihmisiä tässä pelokon maailmassa pahoja pahuuttaan, vaan kaikilla on syynsä siihen. Ja tämä Adele, joka tässä elokuvassa edustaa sitä, että päätyy pahoin tekemään, niin hän tekee sitä enemmän niin kuin ymmärtämättömyyttään. Että ei ole ajatus ehkä se, että se niin kuin mikään sen paremmin rikas ja hyvä yhteiskunnallinen asema voida köyhempi tai duunari ammatti tekisi ihmistä sinänsä yhtään minkäänlaista. Voin kuitenkin kuvitella, että kun tekee lasten elokuvia, niin erityisesti vanhemmat kiinnittää huomiota elokuvan arvomaailmaan ja esimerkiksi niihin väitteisiin, joita elokuva esittää vaikkapa perheistä. Totta kai, kyllä sitä itse tekijänä ja vanhempana myös niin ottaa sen aika vakavasti. Kuinka paljon näitä asioita joutuu kuvauspaikalla tai käsikirjoitusten luvatessa pohtimaan? Kyllä sitä tosi paljon. Että ensimmäisessä Onneli ja Anneli elokuvassa nehän perustuu Marjatta Kurenniemen tosi ihaniin klassikkokirjoihin, jotka on 60-luvulla kirjoitettu. Ja mielestäni ihan siis käsittämättömän hyvin aikaa kestäneet. Mutta esimerkiksi siinä ekassa Onneli ja Anneli elokuvassa, niin se, missä niin kunnolla näkyy, että toisaalta tuntuu hyvinkin niin moneilta siinä mielessä, että siinähän on Anneli tulee niin eroperheestä ja kummallakaan vanhemmalla ei oikein aikaa hänelle, mikä tuntuu aika silleen ajankohtaiselta. Mutta siinä se, missä se 60-lukuisuus oli se, että sekä Annelin että äidillä että isällä on kotiapulainen. Ja se oli semmoinen, mitä jätettiin sitä käsikirjoitusvaiheessa pois, koska se tuntuu, että siihen on aika vaikea niin samastua tämän päivän lasten. Ja sitten Onneli tulee tämmöistä selvästi, niin kuin, että niissähän on Kurenniemen kirjoissa on selkeä tämmöinen niin luokkaero, että Onneli tulee 9-lapsisesta perheestä, joka asuu hyvin ahtaasti pienessä. Se olisi ollut musta ihan hauska ajatus, että se ehdotinkin sitä, että Onneli olisi voinut olla niin tämän päivän Suomessa siirtolaisperhe, maahanmuuttajaperhe, mutta sieltä oli tietysti myös sitten vähän niin kuin Kurenniemen perikunta ja Kurenniemen kirjat, että haluttiin tulla mahdollisimman uskollisille kirjoille. Saara Kantele, sä oot tällä hetkellä myös tekemässä uutta pitkää elokuvaa. Kerro tästä. Joo, täällä tulee Morsian-niminen aika lailla eritainen tarina. Se sijoittuu vuoteen 1666 Ahvenanmaalle, missä oli Ruotsi-Suomen ensimmäinen tämmöinen iso
tapahtuu tämmöiset hyvin, hyvin vauhdikkaat vaiheet, jolloin ihminen voidaan ajatella, että hän ei ole oikein realiteeteissäkään, että se itsetunto on niin mahtavasti koholla tai hänellä voi olla aivan harhaluuloja, jopa ääniharhoja, ajatusharhoja ja muuta tällaista. Iisalla ei tietääkseni ole sellaisia koskaan ollut. Mulla on vähän Iisan kanssa tässä tutustuttu nyt viime aikoina tiiviimmin ja on todennut, että Iisan vauhdikkaat vaiheet on todennäköisesti liittynyt kyllä tämmöisiin elämäntilannetekijöihin enemmän. Ja tässä vaiheessa voisi vielä sanoa, että teille ei ole siis hoitosuhteita. Teillä on ihan mutta ihminenhän voi, jos tulee tosiaan tämmöisiä tosi pahoja maanisia vaiheita, niin aiheuttaa itselleen aika paljon haittaa. Monella menee myös jostain talousasiat ihan mönkään. Se on hyvin traagista, että varsinkin siinä vaiheessa, kun mieliala lähtee nousemaan, niin se yleensä nousee depression jälkeen, syvän depression jälkeen. Sehän on varsin palkitseva vaihe. Siinä vaiheessa, kun se on vain hiukan koholla se mieliala, itsetunto alkaa kohota ja alkaa jaksaa enemmän. Ja sitten mikä ilmiö se sitten aivojen kannalta onkaan noin psyykkisesti, niin siihen ikään kuin rumautuu siihen tilaan ja sitten jatkaa sitä touhuamista ja lopulta niin kuin touhua niin paljon, että energia loppuu kertakaikkisesti kropasta ja päästä kesken. Kuulostaa sitä Iisa tutulta, vaikka sulla on näin pahaa ollut, sulla on tämmöisiä niin hypomaanisia piirteitä ja se on paha astetta lievempää. Joo, siis just tää, että vaikka niinku realiteetit säilyy, niin silti niin parin otteeseen mun elämässäni on just käynyt näin, että sitten lähtee mukaan erilaisiin hankkeisiin työssä ja lupautuu harrastusjutuissa enempään kuin sitten lopulta jaksaa ja sitten rahan käytössä tosiaan on niin vähän ylioptimistinen, että kyllä nämä jaksaa maksaa sitten ja kunnes tulee sitten stoppi, että se etenkin lähtee varmaan sitä valvomisesta, että käyttää paljon energiaa palveluaikana, joka on sitten aivan liian pitkä vuorokaudesta ja loppujen lopuksi sitten vaan akku loppuu. Mikä sun pysäytti ja mitä sen pysähdyksen jälkeen tapahtui? Vaikea sanoa, mikä sitten pysäytti, ettei mikään niin tietty tapahtuma tai näin, vaan sitten vaan niin kuin Kumuloitu kaikki. Joo, että jos mä mietin sitä, kun mä oon ollut 35 vuotta ja silloin oli myös tämmöinen vaikea elämänvaihe, niin sitten lopulta sitä sitten vaan totesin, että en pysty hoitamaan kaikkia näitä, en pysty ratkaisemaan kaikkia näitä ongelmia ja kun tuli vielä yksi ikään kuin oljenkorsi siihen, niin sitten sitä totesin, että nyt jään makaamaan 2 päiväksi kotiin, että oli se syvä masennus. Että tosiaan sitten tämän maailman silmin kyllä 2 päivää kotona maattuna, niin se aikaa saa jo hirveitä kaatumisia. Se voi olla kovalle suorittajalle iso depressio se 2 päivää, mutta se ei niin kuin missään tapauksessa täytä diagnostisia kriteereitä. Että sillä lailla voin hyvin ymmärtää sen, että se on ollut depressio ja se on tuntunut ehkä siltä, mutta lienee täysin ymmärrettävä reaktio sitten siitä touhuamisesta. Ja toden totta, että meillähän on just tämä tilanne, että masentuneet ei näy missään. Me ei niin kuin nähdä, että on hirveä määrä ihmisiä, jotka on masennuksen vuoksi sairauslomalla, ehkä muista syistä niin kuin kirjoitettuna se sairausloma, mutta että sitä ei näy ja näkyy kyllä paljon näitä hypomaanisia ihmisiä, tai paljon, mutta suhteessa niin paljon enemmän tuolla liikenteessä. Ja esimerkiksi pilata itselleen Just näin. Mutta on mielessäni niin miettinyt ja kysynyt siitä, että esimerkiksi yrityselämässä, niin kyllä varmasti semmoinen yrittäjäkuva meidän mielikuvissa saattaa olla semmoinen hiukan hypomaaninen joka hetki, 24H
millisekunnissa kuka ottaa kaikki työt vastaan mukisematta. Joo, samaa mieltä. Ja itse asiassa mä oon kiinnittänyt paljon huomioon viime aikoina siihen, että kun meiltä puuttuu sellainen niin kuin lapsuudesta lähtenyt kauniin ei-sanomisen niin kuin opettelukulttuuri, että meillä